Rokota suya. Okay. Feed me. Feed me. Oikee reuni. Hyvää. Hienoa. Yes. Hyvää, pojat. Nyt kun meette kovaa. Hyvää. Okei. Hienosti. Hyvä. Hienosti. Hyvä. Hienosti. Hienosti. Jedi menee heti kovaa. Hyvä Jedi, hyvä nukkaa. Heti menee kovaa. Eteen. Varo kastu. Hei, hiljempaa. Hyvä. Hyvä.
Jotta juokse, mitä saat. Hyvä! Hyvä! Hop, hop! Mene, mene! Hyvä! Hienosti! Hyvä! Hyvä, pojat! Hyvä! Juosta, juosta! Hyvä, hyvä! Hyvä! Hienosti! Hyvä! Tuliko energiaa? Tuliko energiaa? Näkö. Niitä tulitte kun tätä reittiä, sen takia mukavaa. Eteen! Eteen! Mene! Oi! Mitä? Sotkua. No niin. Oho. No niin. Mennään. Hyvä.